pikkuset alakulmat tässä ennen tuota hölökkiemistä. Tänä oli tuolla keikalla tuolla Mäännöstössä lähiötapahtumassa, niin katsotaan tässä vähän, että mitä siellä tapahtuu. Männisten torilla lähiössä tapahtuma. Tää on tosi hienoa, että Kuopion kaupunki järjestää tämmösiä niinku tapahtumia. Todella hienoa, mitä kaikkea täällä niinku tapahtuu. Katsokkipas. Mitäs täällä on? Haluan tämmösen näyttää. Tietenkin täällä on tämmönen taiteilija. Anteeksi, nyt en muista nimeä. Mari. Katsokkipa mitenkä tämmönen niinku... Mikäs tämä niinku juttu oli, että tämän, siis teet niinku hetkessä... Mikä tämä tyylilajin nimi on? Tämä on niinku live-kuvittamista tästä. Joo. Niinku todella hienoa kyllä. Kuvitan tunnelmia. Joo. Ja edelleen, itse asiassa oltiin tuota viime kesänä samassa, niin mulla tulee tästä lapsuudesta mieleen Kyllitäti Tyyli. Ja sitä oli kyllä hieno kahta, mutta Aija, oot kyllä oikeasti kyllä taitava, että siis katsokkipas, kuka se siellä on. Tää on kyllä hieno kulttuurin tämmöistä tallentamista. Vau. Kiitos. No semmoista. Seuraava lähiössä tapahtuma on sitten perjantaina Neulomassa ja sinnepä sitten mennään. Nytpä mennään tänne pappilallamme Pururaalle ja on aika aloittu tuota päivän lenkki. Se on kello tasan 5 ja heitetään tähän tämmönen 3 vartin lenkki. Pikkusen minä tässä olen jo lämmitellyt tuossa tulluna muutaman kilometrin kävellä ja vähän aikaa teidän kanssa tässä höpisen ja sitten laitan kameran kiinni ja jatkan tuota lenkkiä. Semmonen, mistä mä niinku halusin vähän niinku kertoa, tämmönen palautuminen. Ja jalat on silleen niinku jotenkin tuntuu niinku olkapäällä olisi joku 10 kilo hiekkasäkki. On kyllä. En mä niinku todellakaan koko tätä lenkkiä juokse, että juoksen 2-3 kilometriä ja sitten kävelen loppuun. Tää on niin tärkeää tämä fysiikan ylläpito, että ilman sitä ei kyllä... No sitten ei kyllä jaksa, sitten on pulassa. Mut sitten on taas realiteetti, että keikkoja on niin paljon, että niinku viime viikolla oli 7 keikkaa ja no, tällä viikolla taas näyttää, että 7 keikkoa. Tosin niistä muutama on semmosia, että jos saattaa vettä, niin sitten ne perruntuu. Sitten on tietysti hyvä siinä suhteessa, että noita vapaaehtoiskeikkoja, mitä mä teen paljon työtä ja semmoista, niin niitä minä osin pystyn kyllä järjestämään silleen, että voin jopa perua niitä. Mutta niinku maksukeikkojakin, mitä tässä, niin ei niitä pysty mitään perumaan. Ei. Mut on tämä silleen funtsalu, että niinku nyttenkin kun tuli tästä, mitäs tää nyt keksi, tänään 5 tuntia kesti tänään tämä päivä, keikkapäivä, niin
Ja huomenna on 8 tuntia kestä, kun lähden Siilinjärvelle. Sanottu auto auttaisi niin hirmu paljon tätä asiaa. Minä kun lähden ovelta ja on Siilinjärven torilla, niin kyllä se on 1,5 tuntia suuntaansa. On se hirveen paljon. Sitten kuumassa bussissa ja sitten kun sitä rupeaa soittamaan, niin sepä se ei olekaan sille, että no, siinä on se nyt vähän näppäilyä ja muuta. Mutta se on semmonen jännä niinku moodi hyppäys, kun sä rupeat esiintymään. Varmaan työtii, että ketkä olette puhuneet jossa ja olette teatteritekijöitä tai muusikoita tai tämmösiä, niin sepä onkin semmonen. Sitten ootkin väsynyt sen jälkeen. Sen keikan jälkeen. Sitten kun se kasvaa koko ajan. Vähän niinku maitohapot tässä alleta tuonne ylös mennä, niin rupeaa näköjään hengityksessä näkymään. Niin tullut semmonen veleikä koko ajan kasvaa, että kyllä se sitten rajoittaa tuo elimistö. Sitä vähän luontainen rajoite. Mutta olisiko sitten parempi jäädä vaan kotiin makkoilemaan? En minä. Ei sekään hyvä. Ja kyllä mä tässäkin tiedän, että tässäkin se raja toki tullaan vastaan. Nyt on niitä tämmönen maks 3 vartin lenkki, niin ei se nyt pitäisi olla ylivoimainen. Enkä minä näitä nyt joka päivä tie. Pyrin 5 päivänä jollain tavalla liikkumaan, että näin. Nyt tultiin ylös ja kohta aika laittaa kamera kiinni. Huhhuh. Tuollapa oltiin äsken allalla. Aikamoinen rinnekavut tämä ylös. Joo. No tämmöstä. Tässä sitä ehtii tätä balanssia. Liikunnan ja sitten tämmösen keikkailun välillä, että on ihmeessä. Mutta yritte pitää. Tämmönen pikkunen päivitys tähän. Mikäs päivä nyt? Tiistaa muistaakseni. Kyllä se ehkä oli tiistaa. Päivistäkin vähän sille, kun tullut mäntyvä ja tälle. Mutta onneksi on kalenteri, mistä minä tarkistan, että minnekäs mun piti mennä tänne. Mutta tämmöstä tänne ja näkyllä jälleen. Se on morjesta.